Haukutut tunteisiin. Miksi kaikki muut aikuiset ihmiset tässä maailmassa saa tehdä mitä ne haluaa, paitsi Kalle Laitella ja minä? Kuule, jos tekisit jotain niin typerää kuin Kalle, varmaan saisit sydäri. Oho. Miten sä sait Lindan suostumaan tuohon? Mä riideltiin Jaren kanssa. Mä taisin vahingossa jättää sen. Mut oottehan te ennenkin riidellyt. Kai te saatte vielä sovittaa. Daniela! Ja Marika!